Noniin. Nyt meillä olisi tässä visakoivua pari palaa valmisteltuna. Siellä on päät tasattu ja nurkat sahattu pois. Kaikki kamppeet valmiina, ei muuta kuin koneet käyntiin ja menoksi. Otetaan ekana nurkat pois ja tehdään näistä pyöreitä. Tämmöiseen suoraan profiiliin nämä suorateräiset karbiditaltat on oikein kivoja. Tää on takaosa kynästä, siitä tehdään ohut ja suora, jotta klipsi mahtuu. Nyt aletaan olla tässä jo aika lähellä. Sitten otetaan kulhot alta, koska tässä on mulle hyvä kouru. Ja sitten viedään nämä päät ihan näiden holkien tasalle, jotta tää sitten kokoontuu nätisti. Noin. Nyt se on keskeltä vielä liian paksu, sitä voi poistaa vaikka tällä sitten. Meillä on nyt molemmissa päissä mitat, että kuinka syvälle tässä saa sorvata. Noin, sitten suoristetaan taas. Vähän parista kohdasta on töyssyinen. Pelivaraa ei tietysti ole kovin paljon enää. Mites pahalta se näyttää? Ei näytä ollenkaan pahalta. Kivasti löytyy kuviota visasta. Tää me saadaan hiomalla kuntoon. Kumpikin pääty on aika kiva. Sitten meillä on tää etuosa, mistä me vähän taiteillaan, että saadaan siitä kivemman näköinen ja mukavampi pitää kädessä. Ja koska takaosa on ohut, niin tehdään tästäkin nyt alkuun vähän ohuempi. Niin, sitten suoristetaan vielä vähän. Sitten meillä on tämmönen helmentekotalta. Koitetaan sillä tehdä tähän 2 uraa. Ja se helmi. Noin. Sitten siistitään ympäriltä. Istotaltta toimii tässä oikein kivasti. Noin, nyt me saatiin tohon tommonen pieni pyörylä. Naapurin pyörylää pitää vähän siistiä. Sitten etuosan kimppu. Tuolta pääty tasan. Ja tästä me pidetään sitten kädessä kiinni. Kädellä kiinni. Joten
tehdään siihen tämmönen otekuoppa. On vähän jännemmän näköinen ja mukavampi pitää kiinni, kun on sormille semmonen oma alue. Sitten tuli aika kiva. Tuolla on vähän terävä nurkka vielä, mutta tätä voi taltalla pyöristää. Se aika nätisti sormiin sopii. Kokeillaan vähän pyöristää tätä reunaa. Sen jälkeen me vaan korostetaan tätä kuoppaa pikkusen. Tehdään se ihan rautalangalla. Kiepautetaan tuosta kuopan pohjalta ympäri ja jarrutetaan. Niin siitä se sitten hankaa ja lämpenee sen verran reippaasti, että siihen palaa jälki tonne kuopan pohjalle. Saadaan tavallaan ääriviivat siihen uraan. Noin. Vähän pitää siistiä tätä putken päätyä vielä. Kummastakin päästä. Se on vähän irti holkeista. Sen jälkeen siirrytään hiomaan. Sitten aloitetaan 120 hiomalevyllä tää. Vaan hangataan kumpaakin putkea. Saadaan isommat, repeämät ja muut pois. Vähän tasoitettua kuvioita. Tuolta poltetuista urista ei kehtaa hirveästi hioa, ettei vahingossakaan poisteta sitä palamaa. Eikä kukaan sinne koske, niin sille ei ole niin väliä. Noin, sitten otetaan 180 ja sama homma. Käydään useampi paperia läpi tässä. Ja karheutta samalla. Sen jälkeen vaihdetaan sille 300 ja 400 paikkeilla olevalle hiomatyynylle. Nämä on kivoja pieniä. Hyvin lähtee purua vieläkin näistä palikoista. Sitten otetaan 5-600 samanlainen tyyny. Ja vielä 800-1000 tyyny. Sitten pyyhitään vähän pölyjä. Miltä se näyttää. Ei näy vieläkään repeämiä eikä mitään. Hyvä siitä tulee. Öljyä seuraavaksi. Kastellaan paperia ja sitten kastellaan palikoita. Saadaan tosi kivasti väriä pintaan tohon ihan perus parafiiniöljyllä. Kuivataan ylimääräinen pois. Koitetaan saada sieltä väleistä kanssa. Vähän hankaamalla kuivataan. Tosi kivan näköinen. Sitten vielä vahapinta. Kuljetetaan vahatankoa tuossa palikan päällä. Siihen tarttuu vähän sitä
Ja sen jälkeen liinalla hangataan, jotta se sulaa ja leviää siihen päälle. Jos tulee vähän lämpöä, niin se sulaa aika nätisti ja helposti. Noin. Ja sit se on valmis. Seuraavaksi se pitäisi koota. Noniin. Tänään me kootaan tällaisilla mulle uusilla mustilla osilla näitä. Mutta ihan samalla tavalla nämä kootaan kuin kaikki muutkin Slimline-malliset kynät. Tässä ei ole muuta eroa kuin ne värit. Eli klipsi vaikka ekana. Näihin on tarkoitus pystyä polttamaan vielä firman tai jonkun nimi. Niin jätetään tää tylsän vaalea paikka näkyviin, että meillä on jotain mihin polttaa se nimi. Sitten ei muuta kuin palat paikalle ja väännetään kahvasta, niin tää puristaa osat kiinni. Eka klipsi. Näitä on kivan tehokasta tehdä liukuhihnalla, kun kokoaa useammat osat kerrallaan. Ettei tarvii yhtenään olla säätämässä ja etsimässä seuraavaa palaa. Toisen kynän klipsi ja viimeinen. Tässäkin on hirmu hyvä alue mihin polttaa. Jätetään se näkyviin ja pistetään klipsi kiinni vaikka tästä sen alueen vierestä. Noin. Vähän kireemmälle, ettei vahingossakaan lähde pyörimään. Sitten toiseen päähän laitetaan tää kynän kärkiosa. Sitä varten pitää säätää puristimia. Asetellaan palikka tuonne valmiiksi koneeseen, jotta se toimii meillä mittana. Sitten pidellään kiinni palikasta ja yritetään puristaa se suora. Hänkin saa mennä aika tiukkaa, ettei vahingossakaan lähde liikkeelle. Nämähän on ihan kitkalla koottavia. Ainoa mikä on kierteillä on se mustepatruuna sitten lopuksi. Joskus nämä lähtee vinoon, mutta saatan onneksi suoristettua. Koska vinossahan nämä ei toimi. Aha. Vielä viimeinen. No niin. Sitten se hankala osuus, eli toi mekanismi, mihin mä laitoin jotain välirenkaan kiinni. Sen voisit sujauttaa lopuksi, mutta pitää siirtää kolmijalkaa. No niin, nyt taas mahtuu toinen pää kynästä tonne ja mekanismin väliin. Sitten yritetään mennä aika varovasti ja seurata missä tuo yksi pikkainen raita kulkee. Se on meillä vähän niin kuin mittana, että kuinka syvälle tämä mekanismi kannattaa puristaa. Yhtenään saa olla testaamassa. Pyörin nyt. Jaha. Mekanismi meinaa pyöriä ollenkaan. Johtuisiko tosta? Kyllä. Mustepatruunan vahakorkki oli eessä, niin ei toiminut. Mutta se on saman tien just tarpeeksi syvällä. Kärkeä tulee hyvin, mutta kun kone on kiinni, niin mitään ei näy. Sitten muuta kuin painetaan takaosa kiinni tuonne toiseen päähän, vaikka tässä asennossa. Ja sitten meillä on yksi valmis. Sitten vielä 2 kertaa sama uudestaan. Jos nekin onnistuisi yhtä nätisti ja kivasti. Että ei tarvitse käydä purkamaan kesken kaiken. Menes nyt siitä. No niin. Ja suunnilleen tohon asti. Taas on vahakorkki edessä. Mielellään säilyttäisi vahat, mutta jos ne nyt on tällä eessä, niin sitten ne on edessä. Sielläkin on mustia just tarpeeksi syvällä tai matalalla.
Noniin. Hän toimii niin kuin on tarkoitus ja vielä viimeinen. Kokeillaan pikkusen vähemmän syvälle kuin äsken, ettei tule ihan noin kauas. Eli rengas tai raita jätetään vaikka tohon. Otetaan tällä kertaa vahakorkki jo valmiiksi pois. Opitaan virheistä. Hän on pohjassa. Mustetta näkyy aika sopivasti. Ja takaosa kiinni. Muste näkyy edelleen. Sitten meillä olisi ensimmäiset 3 valmiina. Tutkitaan niitä vähän lähempää. No niin. Tämmösiä niistä nyt tuli. Visakoivun kuviot näkyy oikein kivasti. Öljy ja vaha antaa niille kivasti vähän tummuutta. Tosta kun pitää kiinni ja tuolta pyörittää, niin sieltä saa musteet näkyviin ja kirjoitusasentohan on suunnilleen tämä. Siellä on aika vaihtelevasti joissain kohdissa kuvioja ja joissain ei. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Näitä pitäisi vielä 7 ainakin pyörittää.